nyt avataan tämmönen. Piti ostaa, kun oli 65 € normisti ja sai 55 €. Au. Tää ei oikein tarkenna nyt, mut se on semmoista kuin trendi. Avataan tosta. Siellä on itse hiiri. Juu. Tommonen se on. Niin, mä laitan sen nyt koneesiin kiinni ja sit mä otan teidät mukaan. Tässä se on.